Remo täällä ja tämä on Matka mestaruuteen osa 12. Tuossa lukee, että 2 pinnaa tarvitaan siihen, että edetään vitosdivisioonaan, 4 pistettä sen kutosdivisioonan voittamiseen, eli mestaruuteen. Ja johonkin siihen päästään nytten. Tuollahan on 6 peliä jäljellä täällä verkkokausissa. Ja mä todella toivon, että et jälleen klikannut 50 minuutin videota. Mutta joka tapauksessa tämän videon aloittaa jälleen lahjoitus. Tämä lahjoitus on tähän mennessä suurin. Jälleen mulla on täällä tää maalivahtibuusti. Legendaarinen maalivahtibuusti. Ja täältä löytyy oikeastaan yli tuplaten, melkein kolminkertaisesti arvokkaampi lahjoitus kuin mitä se edellinen tähän mennessä arvokkaan lahjoitus 16 oli. Ja tämän lahjoituksen tekijänä on Sadapoika. Mutta mulla on nyt niin huono tää puhelimen netti, että tää ei oikein pysty lataa täältä yhtään mitään. Mutta siis joka tapauksessa niin puhuttiin tästä ton EASHL-kierroksen yhteydessä tästä hommasta. Ja tämän lahjoituksen taustana on siis se, että NHL 16 hutti ei nyt ole ehkä ihan Sadapojalle se kaikista olennaisin juttu, mutta tässä kun vielä ihmetellään, kun toi lataa tossa, niin todellakin tuli sitten ihan vilpittömästi pistämään ihan hullun lahjoituksen. Joten katsotaan, mitä täältä tulee löytymään. Näytä vaihtotarjous. Ryan Kessler ja 35 tonnia. Siis tää on... Tämä tässä on yli 80 tonnin arvoinen lahjoitus. 80. Ja te tiedätte ton Kesslerin, se on ihan beast. 93 nopeus, 90 aloitukset, mutta sit sillä oikeastaan ei oo paljon muuta. Mutta kuitenkin ne on niin arvokkaita elementtejä sitten vielä ton pituuden lisäksi, että kyllä mä uskon, että tätä tulee käyttämään muuten ihan vaikka hullusti. Ja sitten kun tota rahaa tulee tuonne niin paljon, mä mietin, että pitäisikö sitä nyt säästää vai pitäisikö päivittää jengiä vähän muutenkin. Koska nyt kun tänne tulee uusi pysyvä pelaaja, Ryan Kessler, niin miten tota noin mun ketjut, kun ne on toiminut niin hyvin aikaisemmin. Mutta joka tapauksessa siis salut for Sadapoika tästä. Hyväks tää tarjous. Tää oli ihan crazy lahjoitus, kiitoksia tästä näin kyllä. Kylläpäs koinssimäärä nousi 70 tonni, sillä kyllä sais ihan niinku kokonaan uudet laiturit tälle, jos niinku pääsäis jonkun ketjun Kesslerin ympärille. Mutta tota noin, niin mulla ei nyt vielä ole ihan aikaa miettiä näitä ketjuja silleen niinku ihan juurta jaksain. Niin mäpäs nyt teen silleen, että tähän ekaan episodin Kesslerille ollaan vielä kutostivarissa. Tässä on aikaa vaikka kuin paljon, on tässä 5 divisioonaa vielä niinku käytävänä vielä tän jälkeenkin. Niin pistetään Pousakki nyt sitten pois ja Kessler sen tilalle, joten se tulee nyt sinne sitten alivoima-aloittajiksi tonne noin, ja se on just se pääasia ja hyvä asia. Ja Kesslerillä on myös se kurinalaisuus, mikä niinku ei ole kauhean hyvä niinku ykkössentterillä olla semmoista brutaalia kurinalaisuutta kuin Kesslerillä, koska sitten se johtaa siihen, että sitten se on aina boksissa, kun pitäisi pelata alivoimaa. Mutta mä tiedän, että sen kuntotaso on kyllä aika hyvä, että se pitäisi pistää yksiin niin kuin varsinkin tämän Koglianon kanssa. Mutta sitten taas hyvän kuntotason pelaajat jossain nelosketjussa, niin sekin on taas vähän semmonen juttu, että ja sitten Kammaler ja Filppula on niin samantasoisia, niin niitä ei tohtis erottaa niin kuin kolmoseen ja kakkoseen tai päinvastoin. Niin mä ratkaisen tämän ongelman myöhemmin, jätetään tää nyt tämmöiseksi ja mennään sitten tonne peleille. Kutostivari ottelu numero 5, osassa 3-3. Tästä lähdetään taas. Olsar Kymppi, poika, tsekkiläinen, sillä on mikki päällä. Ai ai ai. No, jos se on tsekkiläinen, niin ei tuu hauskaa tällä kertaa. Sillä on Ryan Kälähäni. Täällä on sitten tuota. No niin, tsekkiläinen libero iskeytyy siitä. Tää ja tulee päälle. Voi perskules. Okei, tuolla on aina paha käyttää noita. Nyt menee läpi sieltä. Ja siitä niin. Sitten tulee nyt tsekkiläisrakea mulle. Se oli semmonen NHL 15 PS4-mallinen rystyveivi. Dump and chase tulee äijältä siellä. Okei.
Sibanejad, Rustveivi, 2-0. Molemmat tullut Rustveivin läpiajosta. Ja se eka oli semmonen hauska, tää oli semmonen perus. Ja has, kalaa, siellä silloin kälähäni aloituksessa. Jotakin tää tuntuu tutulta. Myrpata polkee täysiä läpi. Rystyveivi, kolmas rystyveivi, oisko mennyt? Tee, 3-0. Picho. Picho, mitäs kummaa? Se on varmaan joku tsekkiläinen kirosana. Jaahas. Tää näyttää heti ekaerän jälkeen semmoselta, että vaikka Kesslerin peliaika oli täsmälleen 0 sekuntia, niin 3-0 silti. Kyllä tälle on tehtävä jotain. Pakko nostaa se YV:lle, koska sillä on niin hyvä kunto ja sitten pystyy aloittamaan. Se täytyy tehdä siihen toiseen peliin. Oho. Enipäs jänskästi sinne kilvelle niin kuin ilman mitään rääkejääkään. Tuo varmaan tajuu ja pystyy analysoimaan sitten editointivaiheessa vähän paremmin, että mitä tuossa sitten oikeastaan tapahtuu. Olisiko taas rystyveivi? Mikä näillä on, että ne puhuu itsekseen, vaikka ne ei niinku todennäköisesti edes nauhoita sitä peliä? Oi, Kesslerille kiekko. Oi. Ei saanut Kessler sisään ensimmäisestä. Mitäs se nyt teki? Mitä toi Kessler on kyllä? Kessler vielä jaksaa polkea. Kessler hankkii jäähän saman tien. Ai. Taas se koittaa tulla, jos saat zukkarilla sieltä. Rankkari? Ok. Tehdään se NHL 15 rankkari. Mä oon niin huono näissä. Ois vaan pitäis miettiä, että potteja vastaa aina vaan cheesejä. Oho, maali. Nyt ennustin. Pakki pääs nousee sieltä ja Bowmeisterin päälläpi vaan tunnetaan sitä kättä taas. Nyt lopetat ne lämärisyötöt. Perhana. Ei tästä tuu mitään ilman sitä. Rebound taktiikka. Koklin on laajalta. Tulee päälle. Oi. Snaippi. Se toistaa kyllä itsensä aika paljon tuo tsekkiläinen vastustajani. Tää on lumierä toistaiseksi. Vikaan erään tästä kuitenkin. No, laukaukset on yllättävänkin tasaisia, mutta kyllä tosta hyökkäysolajasta näkee jo kyllä pikkasen eroa. Se on niinku suhteessa taas noihin numeroihin, kuten huomaatte 6-7-1-1 tuolla. Ei mene. Silloin taas Eberle aloituksessa siellä vastasi. Nyt tästä kyllä pitäisi nyt hyödyntää tää. Sainpas sen paikan kuitenkin. Oi, siitä! Olis kiva tietää, että mitä sen sanoo. Se on kyllä varmaan joku tsekin kielen pahimpia kirosanoja tuo. Pitchu. Taas kalaa. Oho. Hei, mulle tehtiin taas just tosta tontilta maali. Toi on joku G-spotti. Pitää koittaa itekin. Nyt on kyllä mulla vähän semmonen vaihe, että enpäs osaakaan mitään. Se pääsi taas tolppaan tosta. Se oli kyllä semmonen rääki. No. Maali. Vielä siihen päälle. Haipas sieltä. Ai, katoksä? Hei, Semin saa taas hat-trickin täyteen. Oho, se oli taas YV-maali. Semin YV:llä. Mä en mitään muuta näistä peleistä ei oikeastaan jääkään mieleen. Oho, äijä pääs vastaamaan. Enpäs keskittynytkään oikein. Taas vaihteeksi 12 maalia. Voi voi, sinne meni tsekkiläinen ystäväni. Ei nyt tullut oikein kauheasti niinku juttua tässä, kun piti kuunnella tuota koko ajan. Vähän vei keskittymistä ties minne. No, 2 pisteen päässä pitää vaihtaa se Kessler sinne. Semin taas siis. Ja Koglianokin, joo. Siinä oli toi. Mennään muokkaa ketjuja.
Oho, jääty. Jotenkas. Jos mä vaihan tästä ylivoimaa kakkosen keskelle ton Kesslerin. Se on alivoima ykkösessä Koklean opas. Se on aika hyvä kylläkin. Se on myöskin kolme voimaa. Okei, kyllä tää on varmaan ihan perus sitten. Mennään vaan, pistin sen YV:lle. Kas niin. Mr. Jinx. CMHC, tää on kyllä kuin suomalainen. Tuntuu ainakin sieltä. Jarum Iginla kapteeni, oi että mikä biisti. Vieraissa United Centerissa. Böttger, Galchenyuk, Iginla. Denosar sillä oikein siellä. No niin, nyt se pistää hullui VB mun botille ja karkaa. Sieltä niin, laitat läpi. Ei oo todellista, kun tuo mun äijä ei nyt vaan. Nyt näytti jo melkein siltä, että katkees. Nyt siitä sisään ei osu Jakubo siihenkään. Ei osun. Okei. Ei sitten. Arvatkaas muuten kuka on. Kessleri yllättäenkin. Helmi läpitte. Back and forehand pum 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 alivoimalle. Oho. Mites tässä näin pääs käymään? Ei juman kautta. Onnistuin tökkiin. Sit siihen heti siihen ihan maalin eteen. Ei tolleenkaan. Uskomaton tää Darlinki kyllä nyt toistaiseksi ollut. Sieltä se vaan pääs. Ei oo todellista. Nyt kyllä vedetään cheesit. Ei tässä oo nyt muuta vaihtoehtoakaan. Joku on silleen vihdoinkin NHL 16 pakko ostaa Tsar, kun se on niin törkeen halpaa. Oho, meninpäs nopeasti. En kattonut sitä. Maali! Ei! Onko se niin vaikeeta saada sitä syöttöä kohilleen aina noista? Semin taas. Oikeesti. Eikä! En saanut tosta. Kyllä noista pitäisi saada sisään. Ja noistakin. Niinku vetää ennemmin, kun syöttää. Nyt se koitti polkea täysin mulla pitää. Tää on kyllä, oh, on tommonen taktiikka. Netruskin just snaippas mulle. Pahemman kerran. Mene! Tolppaan pääsin. Oi, ja tosta se on kuin hidastetusta filmistä tällä mun uskomattomalla lagilla, mutta sinne vaan etukulma snaippia ja 3-1. Se ei vaan katkee, se on kyllä sinnikäs tää mun netti, kun se ei vaan katkee. Ai ai ai. Just näin, ohjauksella kavennus. No, se tuli nyt sillä YV:llä sitten. Miten tässä pelissä nyt ei oo oikein mennyt nuoku? Ei vieläkään. Se taas niinku mukamas huono asento vai? Pelottavasta asetelmasta kolmanteen. Nyt pääsee näkee ne statsitkin sit. Hyökkäysalo aika 7-4, laukaukset 17-11. Se ei oo ottanut yhtään jäähyä. Se on nyt kyllä ollut se, mikä tekee tästä pelistä vaikeen, kun mulla ei oo Seminia ja YV Vantaimeria siellä. Oli siellä joku. Nyt siitä! Se jäi täs johonkin kiinni se syöttö, ikään kuin. Onks tää ei oikeesti niin hyvä ton mailansa kanssa? Nyt siitä! Tolppa! Joku vaan osu siihen väliin, vai mistä se tuli? Tossakin Semini Vantaimer. Koitetaan katsoa, kun tää on just tää tilanne nyt, että mulla nyt tää netti on, mikä nyt on. Että ei sille voi mitään. Näyttää vähän hirveältä. Nyt kyllä sisään siitä. Kiitos, Skadron kädet on vaan niin huimat, että pystyy veivaa vaikka käytännössä mistä tahansa asennosta sen rystyveivi sieltä, kun siihen on paikka. Oho, jotenkin arvasit, että se tulee sieltä.
päälle. Silti mä sain sen rystyveivin, vaikka oli noin hidastetusta filmistä taas jälleen kerran ton lagin takia. Siis mulla näyttää se keskimäärin semmoista 18 megaa tällä puhelimen netillä, mutta kun se vaihtelee niin kuin siinä 1 ja 40 välissä suunnilleen, niin siitähän se johtuu, että tulee tommosia ajoittaisia lapsuksia. Okay. Viimeinen minuutti. Mä kuitenkin sinittelin tän nyt sitten. Tälle järkevän oloisesti. Ei taas se poketti sieltä, mutta siitä tuli noin kusinen maali. No, EA mukamassa nyt palkitsee mut sillä, että niitä paikoista mitä nyt ei tullut sitten, niin menee sitten tommonen sisään. Mutta mä nyt toistan itteni siinä, että eihän siinä nyt semmoista samanlaista tyydytystä saa. Tää vaan katsellaan, että tuurillahan tää peli sitten voitettiin loppujen lopuksi, kun ei muistella niitä paikkoja, että mistä olisi oikeasti pitänyt mennä. Kestänyt netti vielä 22,5 sekuntia. Okay. Tää oli kyllä sekava peli. Voitti mestaruuden kutosdivision. No se oli sitä, mitä tästä nyt sitten haettiinkin. Moidoni. Division mestaruus tonne 5. Okei. Okay. Ja siitä se tulee ding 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 ding. Rekordilla 6-0-0. Hyökkäyksen kiekon menetykset. Huolimaton harhauttaminen. Joo. Mailolla tehdyt rikkeet. Aina on parannettava. Ihan sama mitä ne valmentajat vastaa, niin se on sitä jargonia sitten. No siinä oli noin statsit. Mä en tiedä millainen maku mulla tosta Kessleristä nyt sitten jäi, että ei se saanut paljon peliaikaa. Pitäis katsella sitä tulevaisuudessa, mutta en mä uskalla antaa sille enempää peliaikaa. Nyt kun toi millä se oli siellä, niin se meni heti boksiin. Jos teillä on jotain ehdotuksia totta kai, niin ihmeessähän ne otetaan vastaan tästä. Mutta sitten myöhemmin, niin kun tulee uusia pelaajia, niin kyllähän ne nyt sitten pitää järjestellä sen Kesslerin mukaan tulen mukaan, että ei sen välttämättä silleen mene sitten enää, että mä nyt jatkaisin tällä kokoonpanolla ja länttäisin Kesslerin vaan johonkin. Mä en nyt tällä hetkellä näe sille muita juttuja, mutta kun tässä on tää yksi juttu, tosin Hagelini on vetänyt niitä etukulmasnaippeja, mutta silti se on lefti täällä näin, että pitäisikö tänne hankkiin raittia. Mä kattelin tosiaan Tyler Johnsoni, mutta se on niin helvetin lyhyt, mutta Nathan McKinnon esimerkiksi, mutta sitten mä mietin sitä, että McKinnon on sitten se aika hyvä, että pistetään tuohon ykkösketjuun McKinnon, Kessler, Gaudreau ykkönen, ja sehän olisi ihan jees, mutta sehän maksaa kuitenkin se 45 tonnia kuitenkin se McKinnoni siellä, ja mulla on tota rahaa tuossa kuitenkin, onhan sitä ihan jees 75 tonnia, mutta kuitenkin pitää säästää kokoelmia varten sitten myöhemmin vielä, kun pitää alkaa tekemään niitä marraskussille ihan huolella tavoitteena Movemberit. Siihen ei kyllä ole enää kauheasti aikaa. Itse asiassa mä en tiedä milloin tää video tulee tarkalleen ulos, olisikohan siinä marraskuun vaihteessa. Mut se niistä löpinöistä siltä osin siihen ja jatketaan vitosdivarissa sitten pelejä matka mestaruuteen sarjan osalla numero 13. Vitosdivarissa tulee jännä juttu, koska munhan pitää aloittaa pelaamalla 3 peliä ekassa jaksossa. Koska nyt on 13 pisteen rajat sitten siellä. Jotenka se siitä ja loppas näkemiin tältä erää.